Hei! Kaikki! Liikkoraho, jos kerralla saa. Sitä kertoo nyt ootan minäkin. Mä Mossella iltana vein. Ylämäki, alamäki, on tarapimäki. Lähtöä toista jo aikaillaan. No elätykke pahko kohta sua hapajorra. Köyhinä kuollaan, jos aikaillaan. Taskut ympäri nyt jännetään. Kohta rikkaina pois piennetään. Tunnen varsasta mustan hevosen, jota ohjoo Toivon Ryynänen. Oi maali! Lähtö koittaa, kuka voittaa, sehän nähdään kohta. Tyhjä taskuks vieläkin jäähän minä sua. Mossen vaihan persukkaan leivän. Vielä! Röppäs veikon varmat, jos pitäisivät vuon. Takasuoralla Ryynänen jää. Veikko vihjeinen joko häviää. Viikon pojasta nopeempa tietenkin. Tunnikitalla iltaraveen. Kyllä tuo meillä päin lasketaan. Hyvä oli. Paikkakunnan sanomisen takaa siivulla luki, että Persämäen palloseuran keskusatukin oli yllättävää ja uutta pelimiestä etsitti tilalleen. Tämän ilmoituksen näki myöskin Toivon Ryynänen. Hielma joukkueen kapteeni Luoksen väliin liikaten. Toivon varma on vaikeeta pelloma alakko kun eesillä polosella vasenta jalakkoon. Talvisovassa hämärettinen. Top-kapteenille sanoi, jotta kuka ties. Musta tunnoo vieläkin Kirpiirin paras pelimies. Minä risaset nappuun, varsin ja uuden jalan metsästä karsin. Harjoituksessa kävikin joka iltaa. Hän tuli sinne munaamaan kelillä jumisiltaa. Monta kertopeli kaverit naarama rattis, kun sopilta puljalaka oksakolta katkes. Mutta ei. Pari viikko kerkes Toivo harjoitella ainoastaan. Ensimmäinen ottelu oli hällä Hakilahteen vastaan. Come on. Topi kentälle juoksi kun vuoristo vuohia, mun jalan pinnasta irtosi tuohi. Kohta Persämäen pojille tuli launaistu potku. Kun Topi se ampui, niin yläparu siinä loppuu.